No niin, hyvää iltaa. Meillä alkaa nyt täällä tosiaan tänne Collegium Talks-keskustelutilaisuus, että jos keskustelu häiritsee, niin nyt on hyvä hetki siirtää lukemiset esimerkiksi muualle. Eli meillä on tänään tosiaan aiheena kansalaisuuden rajat, eli tämä on osa tätä Collegium Talks-keskustelusarjaa, josta tämä on toisiksi viimeinen osa, ja mä olen puheenjohtaja Visa Kurki, mä olen Collegium-tutkija, tuota Helsingin yliopiston tutkijakollegiumista siis. Sitten meillä on täällä paikalla myös Warda Ahmed, joka on sarjakuvataiteilija. Sitten on Johanna Leinonen, akatemiatutkija Siirtolaisuusinstituutista ja Turun yliopistosta. Ja Vesa Heikkinen, joka on väitöskirjatutkija Helsingin yliopiston oikeustieteellisessä tiedekunnassa. Ja no mä voisin aloittaa tämän keskustelun ihan kysymällä Vesalta sitä, että kun sä tutkit väitöskirjassa kansalaisuutta, ja sitten sulla on ilmeisesti tämmöinen ajatus, että kansalaisuuden voi ymmärtää hiukan eri tavalla, ja se ei ehkä aina ihan meidän arkikielessä käy ilmi, että sitä käytetään vähän eri tavalla, niin voisitko sä vähän avata sitä? Joo, kuuluuko tämä? No ensinnäkin kansalaisuus voidaan erottaa kansallisuudesta, ja nämä usein menee sekaisin. Se on ehkä ensimmäinen niin kuin erottelu, minkä mä voisin tehdä, varsinkin jos mä mun omasta tutkimuksesta puhun. Mun tutkimus kohdistui nimenomaan kansalaisuuteen, eikä kansallisuuteen, eli esimerkiksi suomalaisuuteen, vaan ikään kuin citizenship eikä nationality, jos englantia käytetään. No näistä nyt voisi ehkä sanoa, että tietysti kansalaisuus on ikin vanha instituutio, se on, tulee sieltä antiikin Kreikasta, meikäläinen kansalaisuus 2500 vuoden takaa, kun sitten taas kansallisuus on verrattain nuori instituutio, ehkä vain 250 vuoden takaa. Ja, no kansallisuus ehkä syntyi mahdollisesti siinä vaiheessa, kun Ranskan vallankumouksen aikana 1792 perustuslaissa määriteltiin Ludwig XVI ei enää Ranskan kuninkaaksi, vaan ranskalaisten kuninkaaksi. Eli syntyi tämmöinen populaarimonarkia, jossa valtiohan ei enää hahmota territoriona, vaan tiettynä kansallisuutena. Et se tavallaan on yksi erottelu, mikä kannattaa pitää mielessä silloin, kun kansalaisuudesta puhuu. Toinen hyvin mielenkiintoinen erottelu on kansalaisuus ikään kuin oikeudellisena instituutiona, eli oikeussubjektina, ja sitten taas poliittisena instituutiona, eli sanotaanko ihmisenä, julkisessa roolissa, ihminen osana yhteisöä, ihminen siinä määrin, kun hän on relevantti yhteisön hyvän kannalta, tai mitä vaan halutaankaan sanoa. Eli tämä oikeudellinen puoli, jossa kyse on oikeussubjektista, ja sitten tämä poliittinen toimijan puoli, niin tämä on sitten toinen erottelu, joka mun mielestä on hyvin olennainen. Ja kansalaisuus on todellakin siis, siihen liittyy monia muitakin erotteluita, että se on hyvin monimutkainen aihe. Eli kun mä tarkennan nyt vielä, että kun sä sanot, että kansalaisuus tämmöisenä oikeudellisena instituutiona, niin se ehkä liittyy tähän, että on Suomen kansalaisia, ollaan Suomen passi ja tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten taas ehkä kansalaisuus tämmöisenä, se toinen puoli, niin se on niin ehkä sitten tämmöinen, puhutaan hyvästä kansalaisesta. Niin, eli tavallaan se, että kansalaisen voidaan luoda antamalla sille se tietty status. Tässä on kyse silloin siitä yleensä, että tietyt lain edellyttämät ominaisuudet täyttävä ihminen sitten saa tämän statuksen, sitten joku taas ei saa. Eli näkökulma on ikään kuin ylhäältä alaspäin, että eksklusio, inkluusio, että kuka nyt on kansalainen ja kuka ei. Ja tässä on kyse ikään kuin statuksesta, joka ihmisellä on tai ei ole. Mutta sitten voidaan katsoa myös niin kuin toisinpäin siellä alhaalta ylöspäin, ikään kuin kansalaisen näkökulma valtioon. Miten hän tulisi ymmärtää itsensä siinä vaiheessa, kun hänellä on tämä status? Miten hän näkee itsensä osana kokonaisuutta, mitä hän tulisi käyttää näitä oikeuksia, mitä tämä status hänelle ehkä tuo? Joo. Ja tämä on mun mielestä hyvin olennainen näkökulma myös. Joo. Ja tietysti tämä tämmöisenä oikeudellisena statuksena on viimeksi tänään ollut aika keskeinen, kun Hesarissa oli artikkeli tästä, että pian voidaan jopa syntyperäisiltä Suomen kansalaisilta viedä pois kansalaisuus, jos kyseessä on kaksoiskansalainen, joka syyllistyy vakaviin rikoksiin. Eli hyvin ajankohtainen aihe. No sitten
Kysyisin Johannalta seuraavaksi hiukan tämmöisestä historiallista näkökulmaa. Eli sä oot tosiaan väitellyt tohtoriksi historiasta ja tällä hetkellä monikulttuurisuuden, tai olet sinusta tullut monikulttuurisuuden dosentti, niin kysyisin sitä, että miten käsitykset Suomen kansalaisesta on muuttunut aikojen saatossa, että millainen on Suomen kansalainen? No ylipäänsä voi sanoa, että kansalaisuuden rakentaminen, se tapahtuu tämmöisen niin kuin erontekojen ja rajanvetojen kautta. Ja jos miettii vaikka, mitä Sakari Topelius kirjoitti tuossa Maamme kirjassa 1800-luvulla suomalaisuudesta, niin hän kirjoitti siellä niin kuin hän kirjoitti, että suomalaisten veressä voi virrata eri kansakuntien verta. Et silloin 1800-luvulla ehkä näkemys siitä Suomen kansalaisesta, mikäli kun kansalaisuuskäsitteenä oli silloin käytössä, niin saattoi olla jopa niin kuin monimuotoisempi kuin mihin nykyään törmää. Ja mä puhun nimenomaan tietenkin tämmöistä niin kuin epämuodollisesta kansalaisuudesta, en kansalaisuudesta niin kuin passin omistamisena. Ja kuten sanottua, niin tähän niin kuin kansakunta-ajatteluun liittyy hyvin sisäänrakennettuna tämmöinen me ja muut jaottelu. Aina sitä meitä verrataan johonkin muuhun. Ja voisi sanoa, että se suomalaisuus on ajan kuluessa niin kuin rakentunut sekä erontekona muihin ja taas sitten sisäänpäin samuuden korostamisena. Et usein kansakuntakertomuksissa halutaan korostaa sitä samuutta ja joku, mikä niin kuin tuo sen kansakunnan yhteen. Ja jos ajattelee niin kuin Suomea 1800-luvun lopussa, 1900-luvun alussa, niin useinhan Suomea verrattiin nimenomaan sitten niin kuin Venäjään ja Ruotsiin. Että tämä kuuluisa lausahdus 1800-luvulta onkin, että ruotsalaisia emme ole, venäläiseksi emme tahdo olla, tulla, olkaamme siis suomalaisia. Eli siinä tulee hyvin se eronteko ulospäin ja sitten se niin kuin samuuden korostaminen sisäänpäin. Ja sitten erityisesti 1900-luvun kuluessa niin tämä samuuden korostaminen on ollut niin kuin hyvin voimakas linja Suomen historiassa, että ollaan tietoisesti rakennettu myyttiä tämmöisestä homogeenisesta kansakunnasta, joka esimerkiksi Sakari Topeliuksen kirjoituksessa 1800-luvulla niin ei vielä ollut läsnä. Eli tavallaan sitä suomalaisuuden samuutta on voimakkaasti korostettu sit erityisesti siinä kansallisvaltioprojektin aikana. No mitä siihen samuuteen sitten tavallaan, mitä ominaisuuksia sillä sitten on tällä kuvitteellisella kansalaisella? No se on ajan kuluessa muuttunut, mutta erityisesti tuossa niin kun sotien välisenä aikana niin korostettiin erityisesti tavallaan niin kun suomalaisuutta syntyperäisenä ominaisuuna, että on meitä yhdistää niin kun historia, yhteinen historia, jopa luonto, kieli. Suomalainen talonpoika oli tavallaan se ideaali kansa. Suomenkielinen talonpoika tuli tavallaan semmoksi ideaaliksi kansalaiseksi siinä maailmansotien välisenä aikana. Eli ja sitten tätä myyttiä tästä tämmöisestä niin kuin homogeenisesta suomalaisuudesta, niistähän on hyvin tietoisesti rakennettu erilaista niin kuin assimilaatio, saamelaisten pakkoassimilaatio tai eri ulkomaalaisten karkotukset ja niin edespäin. Eli Suomen historiassa tietenkin myös suomenkielisyysliike, fenomaaninen liike, eli sitä yhtenäisyyttä, homogeenisyyttä on niin kuin tietoisesti poliittisesti rakennettu. Kuulostaa sitä, että tässä on myöskin kansalaisuus ja kansallisuus tavallaan yhdistämään. Kyllä, tavallaan. Voidaan palata siihenkin vielä tässä keskustelun mittaan. No sitten seuraavaksi Uorda, niin tässä vaiheessa pyytäisin, että otetaan sarjakuva esille tuonne. Eli sä olet tosiaan, siinä ilmeisesti menee parikymmentä sekuntia, niin sä olet sarjakuvataiteilija ja sä oot käsitellyt sarjakuvissa NS-rotuun, eli englanniksi race ja kansalaisuuteen liittyviä kysymyksiä, niin mikä sinut ajoi käsittelemään just näitä teemoja? Ja mainitsen vielä, että sinähän olet tämmöisessä sarjakuva- ja siirtolaisuusprojektissakin tällä hetkellä mukana. Niin minkä takia saat? No niin, nyt näkyy vähän värisee reunoissa, mutta haluatko kertoa tästä? Sitten jos tulee takaisin. Tämä on siis, mitäs? Mä oon pitänyt blogia vuodesta varmaan 2006 ja sitten julkaissut sarjakuva-antologioissa ja lehdissä. Se ei ole siis yllätys, että teen tietyistä aiheista sarjakuvaa. Se on siis läsnä koko ajan mun elämässä, poliittisuus. Et se ei ole valintakysymys.
mä näen sen näin, että vaikka mä tekisin fiktiota, niin myös se fiktio luetaan poliittisena, sieltä luetaan mun identiteetti ja sieltä luetaan jotain muuta tarinaa. Ehkä nyt parina viimeisenä vuotena mä oon sit myös tehnytkin tämmöistä dokumentaarista sarjakuvaa, haastatellut ja julkaissut siis tarinoita liittyen maahantuloon Suomeen tai tämmöistä niin kuin tästä poliittista pamfletti tämmöistä. Nämä on niin kuin tyypillisesti tämän tyyppistä. Mä laitan sitten tuonne nettiin jakoon. Ja tämä nimenomainen sarjakuva, joka on ollut semmoinen, että se on jopa pyydetty maalaamaan seinään tuonne Espooseen, niin on ollut vuonna 2015 tämmöinen somekampanja, missä nuoret pakolaistaustaiset ammattilaiset on ajatellut, että hei, et ei se niin kuin, että meidät koko ajan toiseutetaan, suljetaan ulkopuolelle siitä Suomen kansallisuudesta. Että me halutaan, otetaan kuva, näytetään, että missä me ollaan duunissa, okei, me tultiin tänne ja nyt me ollaan tätä. Ja sitten se tosi sitten se menikin siihen tosi äkkiä, että se herätti paljon positiivista, mutta myös negatiivista. Ja mua sit otti päähän, että minkä takia meidän pitää koko ajan näyttää semmoista täydellistä kasvoa niin kuin rodullistettuna suomalaisena yleisölle. Miksi meidän pitää jatkuvasti hakea hyväksyntää, että se ei ole siis mun agendalla, niin sitä kommentoimaan tein tämän sarjakuvan. Et mä en ole niin kuin esittele mun saavutuksiani, vaan koko ajan vaadin sitä, ehkä sitä yhtäläistä tasa-arvosta niin kuin, tilaa tässä yhteiskunnassa. Herääkö teille muilla jotain tähän sarjakuvaan liittyviä ajatuksia? Se tulee tuosta mieleen, että myös lakko-oikeus on erittäin toimiva poliittisen kansalaisuuden ilmaisumuoto. Joku aika sitten oli vähän puhetta tästä, että poliittisten lakkojen järjestämistä pitäisi rajoittaa tai siitä mahdollisuudesta pitäisi joidenkin mielestä päästä eroon, mikä on mielestäni hyvin haitallinen kehityskulku, jos tämä tapahtuu, koska meidän aikakausi on nykyään jo sen verran postpoliittinen ja ihmisten kyky ilmaista itseään poliittisesti mun mielestä on aika rajoitettu, niin sitä ei kyllä pitäisi entisestään rajata. Varsinkin kun lahko on nähdäkseni aika semmoinen, voidaan ainakin sanoa, että se on väkivallaton ilmaisumuoto. Ja siinä tullaan aika selkeästi voidaan tuoda esiin se osuus yhteisestä hyvästä, mitä nämä lakkoilevat ikään kuin päivittäisessä toiminnassaan tuottavat. Ja kun he väliaikaisesti kieltäytyvät tekemästä tätä, mitä he normaalisti käyvät työssä tai näin, niin he hyvin selkeästi näyttävät sen, mikä osuus heidän työllään on yhteisestä hyvästä. Se on mielestäni hyvin tavallaan looginen ilmaisumuoto. No, mikä mulla tuli tuosta mieleen oli se, että toi oululainen historioitsija Seija Jalakin on käyttänyt sanaa maastoutuminen, kun hän on kuvannut niin kuin esimerkiksi 1930-luvulla Suomessa asuneita ulkomaalaisia, että yritettiin niin kuin mahdollisimman niin kuin maastoutua, muuttaa sukunimeä suomenkieliseksi niin edespäin, että ei erotettaisi, koska oli kuitenkin aika voimakkaat assimilaatiopyrkimyksiä ja näin edespäin. Et niin kuin ehkä tässä nykyajassa onneksi on kuitenkin päästy siihen, että tämmöinen joka päivän kansalaisuuden niin kuin tekeminen esimerkiksi vaikka niin kuin poliittisen aktivismin kautta on alkaa olla jo niin kuin nykypäivää, että tämmöinen niin kuin monet ryhmät ei koe enää semmoista tarvetta maastoutua, vaan niin kuin päinvastoin, että tuoda sitä omaa kansalaisuuttaan niin kuin joka päivän sen aktivistin ja sen kuulumisen osoittamisen kautta, vaikka sitä kuulumista haastetaan jatkuvasti, mutta kuitenkin, että pyrkii tekemään sitä kansalaisuutta. Joo. Sitten palataan tähän tavallaan kansalaisuuden ja kansallisuuden
teemaan. Meillä oli vielä toinen sarjakuva Wordalta, joka voisi laittaa sinne näkyviin. Se toinen sarjakuva. Joo, tämä sarjakuva on keväältä. Se on tilaustyö tämmöiseen tutkijalta kuin Amitken Keniltä, ja hän siis tutkii just tämmöistä kulmista ja myös ehkä koulukontekstissa, ja hän pitää työpajoja, jotka liittyy antirasistiseen koulutukseen peruskoulussa opettajille. Ja et sen ymmärtäminen, että hei, et mistä, kun mä oon sanonut tosiaan tämän, että niin et se suomalaisuudessa yhdistyy se kansalaisuus, kansallisuus ja identiteetti. Se tarkoittaa sitä, että siihen yhdistyy, siihen liitetään, kuten sä äsken toistit tätä, että se on suomenkielisyyttä, se on mulle se näyttäytyy ja nykyisin hirveän valkoisuutena, siihen voi päästä, Roman Sats voi päästä siihen suomalaisuuden piiriin, minä en voi päästä, mä en voi kuvitella itseäni, että mä olisin jääkiekkomatsissa, koska pelkään sitä väkeä ehkä, jotka siellä on. Mä liitän semmoisiin suomalaisuuden symboleihin myös uhkakuvia, siihen Suomi-leijona koruun. Mä liitän uhkakuvia niin tämä on ehkä tiivistys siitä. Ja se on koomisia juttuja ne tilanteet, missä sulle sanotaan, että sä et kuulu tähän suomalaisuuden piiriin välillä. Hämmentävä. Voi jatkaa tässä urheilu- ja kansalaisuusteemassa tosi pitkään, jos miettii myös, että milloin susta tulee siitä huolimatta, että sä et ole valkoinen, niin suomalainen, niin sekin on. Onko teillä tähän jotain? Mun mielestä tiukasti katsoen urheilussa harvoin on mitään niin kun poliittista ulottuvuutta siinä mielessä, että voisi pitää niin kun poliittisena kansalaisuutena, mistä minä olen kiinnostunut. Et siinä kyllä tämä kansallisuus tulee siis varmasti sitten esiin, ja tietyt symbolit, kuten Suomen lippu, jolla toki voi olla jotain arvoa, ja tietysti urheilussa liikkuu suuret rahat, niin sillä voi olla poliittista merkitystä, mutta tavallaan vain urheilumatsin seuraaminen ja se mehenki, mitä tulee tästä, niin se ei välttämättä ole ihan sitä poliittisen toiminnan ydintä kuitenkaan. Mut toisaalta niin kuin Suomi-kuvaa on useimmiten, niin kuin miettii vaikka suomalaisia pitkän matkan juoksijoita ja tämän tyyppisiä, niin Paavo Nurme ja sun muita, niin nämä on ollut tämmöisiä niin kuin Suomen symboleja, joiden varaan on niin kuin tavallaan niin aikoina, kun Suomi on ollut semmoinen pieni perukka jossain Pohjois-Euroopan perällä, niin kuin tavallaan pyritty nostamaan sitä kansainvälistä näkyvyyttä Suomelle. Totta. Mutta toisaalta mulle tulee mieleen tästä urheiluteemasta myös se, että vaikkapa nyt kun Ranska voitti jalkapallon MM-kisat, niin siinähän oli tämä heidän, mä en tiedä sitä nimeänsä päähän, mutta tämä nuori musta Johonen supermaalintekijä, mikä sen nimi nyt mahtoi olla, mutta voisin kuvitella, että siinä voidaan myöskin muuttaa sitä kuvaa siitä, vaikka Ranskan kansalaisesta tällaisella. Sitten tässä jääkiekko ehkä on aika tällaista niin kuin valkoista tietyssä mielessä, että mulle ei tule mieleen kyllä hirveästi muita kuin valkoihoisia jääkiekon pelaajia. Ylipäänsä voisin kommentoida tuohon, mitä Varda äsken sanoi, niin tämä valkoisuuden kysymys, että kyllä niin kuin Pohjoismaiden historiaan liittyy tämmöistä niin kuin myös rotuajattelua, että on otettu näitä hierarkioita roduista ja ajatusta kansalaisuudesta rakennettu myös sen varaan. Ja Suomen asemahan tämmöisessä oli niin sanotussa rotuhierarkioissa oli vähän semmoinen problemaattinen, koska Suomessa liitettiin semmoisiin rotuihin, joita siihen maailman aikaan niin kuin pidettiin huonompiarvoisena, niin Suomessa on ollut vähän semmoista niin kuin defensiivistä ja purkavaa se ajattelu.
Mutta että tutkijat on viime aikoina tutkinut paljon sitä, miten niin kuin pohjoismaisuuteen liittyy tämmöisiä rodullistettuja, just mitä hänkin juuri mainitsi, näitä rodullistettuja piirteitä, että minkä näköinen ihminen voidaan niin kuin nähdä maan kansalaisena ja miten voitaisiin niin kuin purkaa sitä normatiivista valkoisuutta, joka luonnehtiin pohjoismaisia yhteiskuntia hyvin pitkälti. Saanko mä vielä tarkentaa sitä, että silloin kun me puhutaan niin kuin valkoisuudesta, niin me ei tarkoita niin kuin ihonväriä, vaan niitä, mitä kuuluu siihen etuoikeuksiin olla niin kuin, valkoinen länsimaalaisuutta. Sitä just, että ei ole sitä mahdollista siirtolaistausta, ei niin kuin vaikuta siihen kuulumiseen. Jotakin varallisuutta, siihen voi liittyä myös niin kuin monia muita niin kuin etuoikeuksia, ja silloin niin kuin me ei viitata myöskään, niin kuin me ei sanota musta ihonen. Mä en käyttää sitä vaan, että voi sanoa, että niin kuin hänelle liittyy niin kuin mustuus, mitä siihen liitetään, se on sitä rodullistamista. Niin mä näen myös semmoisena prosessina mua, esimerkkinä niin kun mun veljet on käynyt armeijan ja ne on kaikki sanonut, että hei, meidän on pakko käydä armeijan, meillä ei ole vaihtoehtoa, meidän pitää niin kun, hankkia ne, tiedät sä, ne semmoset pisteet, että työpaikka tai opiskelupaikka niin kun, helpottuu, joku tilanne, niin kun, mutta edelleen se tulee siitä, että sä näet yhä uudestaan ja uudestaan, miten tietyt valtion niin kun, instituutit myös syrjii sua siitä huolimatta, että sä teet niin kun, niitä oikeita tekoja, yrität niin kun, ansaita sitä sekä kuulumista, sitä kansalaisuutta, myös sitä, niin kun, mutta myös sitä, että identiteettiä siihen suomalaisuuteen. Et se on semmoinen väsyttävä peli, mitä niin kun, ei toivoisi kenenkään käyttävän aikaansa siihen. Et. Joo, ensinnäkin hyvä, että tarkensit tätä musta ja musta ihoinen erottelua. Mutta tosiaan nyt kun nostit esille tuon armeijan ja näin, ehkä mä nyt hyppään siihen teemaan. Että kun tätä valmistelin, niin olisin miettimään tätä asepalveluskysymystä juuri ja pohdin sitä, että yhtäältä tietysti voidaan miettiä asepalveluksen sukupuolikysymystä ja monia muitakin kysymyksiä, mutta mun tuli mieleen se, että yhtäältä voidaan ajatella, että se voisi pönkittää tämmöistä suppeata näkemystä niin kuin kansalaisuudesta, mutta samaan aikaan se voisi myöskin tarjota tämmöisen portin ehkä niin kuin erilaisille ihmisille tulla osallisiksi tavallaan Suomen kansalaisuudesta, mutta sä esimerkiksi ilmeisesti World Aid ajattelee, että se on tavallaan tuonut tämmöisiä kansalaisuuspisteitä, joilla pääsee mukaan siihen toimijuuteen. Ei, mun on hirveän vaikea. Musta siis semmoinen, että sä suorita toisten asettamia niin kuin jotakin, niin se ei ehkä tuo sitä. Siksi niin kuin, miksi mä teen, niin, miksi mä oon mukana aktivistina eri paikoissa, on sitä, että mä haluan, että mun ne pointit tai joidenkin kanssa yhteiset pointit tulee esille enemmänkin, kun mä tukisin sitä vallassa olevaa niin kuin rakennetta, joka on syrjivä. Oliko sulla Vesa joku näkemys tästä asepalveluksesta? No hyvin vahva ehkä on mun vastaus tuohon, että voiko sitä käyttää niin kuin porttina ikään kuin parempaan kansalaisuuteen tai yhteenkuulumiseen. Kyllähän perinteisesti nämä klassiset kansalaisuuden teoreetikot on aina rakastanut armeijaa ja asepalvelusta, Machiavellista Rousseauhon ja siitä eteenpäin, eli sitä on pidetty jotenkin suuressa arvossa, mutta mun käsitys on vähän ristiriitainen siihen liittyen, että en osaa varmasti sanoa. Okei. Haluaisitko sinä Johanna vielä sanoa tähän jotain? No ei oikeastaan voida. Mä voisin ehkä sen vielä palata tuohon tavallaan, kun mä jaottelin tuon kansalaisuuden niin kuin oikeudelliseksi statukseksi ja sitten niin kuin poliittisen instituutioksi, niin siinä poliittisen instituution kohdalla kyse on vähän niin kuin siitä kysymystä, että mitä on niin kuin kansalaisuus tämmöisenä hyvän toimintana. Citizenship as a desirable activity. Ja
mä sitten mietin sitä, niin mä, no joskus esimerkiksi on tiettyihin virkoihin on vaadittu koeteltu kansalaiskunta tai jotain tämmöistä, kuulostaa hyvin vanhahtavalta nykyään, ja mä mietin, että mitä nyt olisi tämmöinen hyvä kansalaisuus tai kansalaiskunta tai kunnon kansalaisuus, niin mulle tulee lähinnä mieleen joku Akuankka-tarina, jossa karhukopla on rötöstellyt ja niitä viedään jonnekin vankilaan ja ne protestoi, että ei, he eivät ole tehneet mitään, ne ovat kunnon kansalaisia. Tämä on se, mikä mulle tulee mieleen tästä kansalaiskunnosta. Et jos se on Akuankka-tarina, niin selvästi sitä ei ole sit kauheasti niin kun ehkä tuotu esiin meidän yhteiskunnassa, koska usein, niin kun ehkä kuuluukin, keskitytään siihen, että miten syrjityt tai marginaaliryhmät pystyttäisiin nostamaan ikään kuin tasa-arvoiselle tasolle, aidosti tasa-arvoiselle tasolle kantasuomalaisten kanssa. Mutta tavallaan siinä sitten jää niin kun se kysymys, että no, osaako nämä kantasuomalaiset sitten, jos ottaa jonkun satunnaisen kantasuomalaisen ihmisen, niin kuinka hyvä hän nyt sitten on ymmärtämään omaa kansalaisuuttaan ja tietääkö hän siitä sitten oikeasti tosi paljon, mitä on olla hyvä kansalainen. Ja mä itse koen suurta hämmennystä ja epätietoisuutta sen suhteen, että vaikka mä oon syntynyt Helsingissä ja asunut Suomessa käytännössä koko ikäni ja olen tänä aikana mielestäni verrattain hyvin integroitunut tähän suomalaiseen yhteiskuntaan, niin se, että mitä nyt tämä nyt tarkoittaa oikeasti olla Suomen kansalainen, mä en oikein tiedä. Ja se on yksi niistä motiiveista, minkä takia mä haluaisin tätä oikeasti tutkia ja mennä vähän syvemmälle. Mitä se tarkoittaa, että mä oon Suomen kansalainen? Miten mun pitäisi toimia? Esimerkki kysymys, miten mä äänestän? Äänestänkö mä omaa etuani ajatellen, kun tulee joku, vai äänestänkö minä ikään kuin yhteistä etua ajatellen? Tämä on ollut mulle aika avoin kysymys. Ja vasta äskettäin, koska mä en ole mistään valtsikataustalta, vaan mä oon oikiksesta, niin vasta äskettäin sitten opin, että tällekin on omat terminsä, nimittäin deliberatiivinen ja aggregatiivinen demokratia. Aggregatiivinen siis, eli yksityisten intressien kokoelma, katsotaan mikä voittaa, deliberatiivinen demokratia, se, että ikään kuin keskustellaan ja päädytään jotenkin rationaalisen keskustelun kautta sitten parhaaseen lopputulokseen, yhteiseen konsensukseen. Ja tätäkään erottelua mä en niin kuin oikein hallinnut vielä vähän aikaa sitten. Joo, se on kyllä erittäin kiinnostava erottelu. Kysyisin seuraavaksi Johannalta sitä, että sä olet tutkinut sitä, että miten amerikkalaisista puhutaan suomalaisessa maahanmuuttokeskustelussa ja päinvastoin. Niin mitä havaintoja sä olet tehnyt tämän tutkimustyön aikana? No ehkä voi sanoa ensinnäkin sen, että mä siis tutkin niin kuin heidän kokemuksiaan liittyen Suomessa oleviin maahanmuutto- monikulttuurisuuskeskusteluihin. Ja Suomessa asuvat yhdysvaltalaiset, ainakin he, mitä nyt, ketkä nyt mun tutkimukseen osallistui, niin he ovat niin kuin pääasiassa kuuluvat juuri siihen väestönosaan, joka hyötyy tästä niin kuin valkoisuuden mukana tuomista etuoikeuksista ja usein aika korkeasti koulutettuja henkilöitä, jotka osallistuivat mun tutkimukseen, että he niinku tavallaan ottivat etäisyyttä siihen maahanmuuttajakäsitteeseen, että he jotenkin kokivat, että se ei heitä koske tai kuvaa heitä. Ja tähän niinku, tästä tulee tietenkin nyt sitten esiin se, että miten maahanmuuttajakäsitteenä on Suomessa tietyllä tavalla rodullistettu, stigmatisoitu ja näin edespäin. Ja sitten myös sitä, että siinä etuoikeutetulla puolella olevilla ihmisillä on mahdollisuus määritellä itse itsensä, kun taas monilla muilla ryhmillä ei ole sitä mahdollisuutta. Mutta toisaalta siinä oli sitten taas se kääntöpuoli, että monet näistä, jotka olisivat asuneet Suomessa vuosia, niin yhdysvaltalaisista, niin koska heidät aina ajateltiin vaan olevan Suomessa käymässä tyyliin, eikä ollut semmoista niin kuin assimilaatiopainetta, mitä monilla muilla ryhmillä, niin moni ei myöskään esimerkiksi ollut oppinut suomen kieltä, vaikka oli asunut maassa 15 vuotta tai pitempäänkin. Ja he toisaalta niin kuin myös tunsivat olonsa hieman niin kuin usein ulkopuoliseksi ja kokivat vaikeuksia löytää töitä kielitaidon puutteen takia muun muassa, myös muista syistä toki. Ja tosiaan se heidän tilanteensa oli vähän semmoinen ambivalentti, että yksi heistä sanoi, että jos hän yrittää niin kuin murtaen puhua suomea, niin sitten häntä luultaan maahanmuuttajaksi.
jos hän puhuu Amerikan englantia, niin sitten se vastaanotto on positiivisempi, koska sitten on ehkä turisti tai joku ekspatriaatti tai tälleen. Että vähän semmoinen ambivalentti tilanne, vaikka tietenkin kuitenkin monella tapaa niin kuin etuoikeutettu niin kuin maahanmuuttajien joukossa Suomessa. Ja tämä on tosi kiinnostavaa. Mä ehkä jatkaisin vielä, että tarttuisin tuohon ekspatriaatti- tai expat-sanaan, että sä oot ilmeisesti sitäkin tutkinut jonkun verran. No vähän se joo. Siis sehän on semmoinen nykyaikana aika semmoinen romantisoitu käsite ja hyvin voimakkaasti liitetään niin kuin länsimaisiin keskiluokan, korkeamman luokan niin kuin muuttajiin. Että vaikka ihminen olisikin maahanmuuttaja, niin kuin samat proseduurit pitää käydä kuka tahansa muukin, kun muuttaa toiseen maahan, niin siltikin tavallaan niin kuin se luokka-asema erottaa. Ja sitten on niin kuin ollut kansainvälisesti kirjoituksia siitä, että miksi vaikka, no nyt heitän esimerkkinä, että vaikka Intiasta muuttaa joku Yhdysvaltoihin, niin miksi se on siirtolainen, immigrant, ja sitten jos tapahtuu amerikkalainen muuttaa Intiaan, niin hän on expat. Että siis tämmöisiä niin kuin kansalaisuuteen, kansojen hierarkioihin liittyviä niin kuin teemoja näihin liittyy, näihin expat ja siirtolainen. Ja monet siirtolaisuuden tutkijat tarkoituksella ei käytä nimenomaan sitä expatriaattikäsitettä sen takia, koska se on niin kyseenalainen sen takia, että se luo näitä hierarkioita ihmisten välille, jotka muuttaa kansainvälisesti. Ja eikö siis se expats tai expatriate-sana alun perin tule sieltä, että britti-imperiumi lähetti siis se virkamiehiä tavallaan siirtomaihin. Joo, ja Yhdysvaltain kontekstissa sitä on käytetty myös pidemmän aikaa, ja se oli 1900-luvun alkupuolella vähän semmoinen niin stigmatisoitu käsite, että niin kuin jotka hylkäsivät ja lähtivät ekspatriaateiksi jonnekin Pariisiin, mutta se on sitten aikojen, tässä vuosikymmenen kuluessa saanut semmoisen romanttisen vivahteen. Aivan. Joo, tuo on hyvin kiinnostava. No kysyisin seuraavaksi taas Wardalta, me ollaan puhuttukin tästä teemasta jonkun verran, eli tästä ollaan niin kuin kansalaisuudesta ja syrjinnästä ja tämän tyyppistä asioista, ja sä oot siis antirasistiaktivisti, ja sit sä oot myöskin ollut aikaisemmin ollut yksi feministipuolueen puheenjohtajista, ja silloin sun vastuulla oli myöskin antirasismi, niin näetkö sä niin kuin, että tavallaan, tai ilmeisesti feminismi ja antirasismi on sun mielestä kiinteässä kytköksessä? Kyllä, siis koko niin kun tämmösen aktivistiurani aikana niin se on ollut semmoinen, että pitää kulkea käsi kädessä siis antirasistisen toiminnan ja feminismin myöskin niin kun okei, me käytetään semmoista sanaa kuin intersektionaalinen feminismi, joka siis muotisana, olette kuulleet siitä, yhdistää ne niin kuin, teoriana sen, että hei, mitä asioita vastaan me kamppaillaan, tuo näkyväksi sen, että syrjinnän muotoja on erilaisia ja monissa ihmisissä se voi kohdata ne monet syrjinnän muodot, eli intersektiot. Sen lisäksi sun pitää huomata, että jos joku asia on seksismiä, se on ikään perustuvaa syrjintää, on kansalaisuuteen perustuvaa syrjintää, on rasismia, meidän pitää tunnistaa ne eri syrjinnän muodot, eikä sekoittaa niitä keskenään, mikä on hirveän tyypillistä niin kun, yleisessä keskustelussa puhutaan vaikka vihapuheesta, kun voi suoraan sanoa, että hei, tämä on just tätä näin, että nyt me jos me tunnistetaan sen, me pystytään puuttumaan siihen. Ja siksi mua niin kun itseäni ottaa päähän, jos joku minussa on. Että tämä nyt ei ole tarkennettu, että mistä puhutaan ja mitä, niin kun, mitä sinä nyt tarkoitat, kun puhut tosiaan esimerkiksi missä vaiheessa niin kun puhutaan niin kun maahanmuuttajista ja siinä on mä varmaan monen siirtolaisinstituutin tutkijan kanssa käynyt samaa keskustelua, että hei, miten te nyt niin kun joissain tutkimuksissa on silleen, että on se toisen polven maahanmuuttaja ja näin ja näin, ja sitten on monikulttuuriset perheet, mitä te tarkoitatte sillä, niin ne pitää aina löytää sieltä jostain, niin että mitä tarkoitetaan sen sanan takaa, ja usein se on rodullistamista.
ne niin kuin minusta ne niin kuin vie siihen, että ehkä semmoisessa aktivistikielessä yritetään paljastaa, mitä valtarakenteet liittyy nyt näihin sanoihin. Ja niin kuin, kuten äsken sanoit, että expact-sanaa vaikka ei voi, en käytän vaikka jossain, niin kuin, että koska se luo ja sen valtahierarkian. En muista, mitä kysyit. Haluatko Johanna kommentoida tätä? Haluaisitko sä vielä jatkaa? Niin sä kysyt, että minkä takia nimenomaan se antirasismi on se mun tontti ollut? Vai? Niin, mä mietin sitä feminismin ja antirasismin yhteyttä. Joo, siis se on pakko olla. Totta kai me voidaan puhua siitä, että jos Suomessa ei ole ollut antirasistista aktivismia vaikka 20 vuotta sitten, niin silloin se feministiset kysymykset ei ole niin kuin lähtökohtaisesti liittynyt näihin kysymyksiin. Nyt se liittyy, koska me pidetään siitä ääntä. Että nämä on myös nämä kysymykset, jotkut, jos joku ajattelee, että hei, tämä on semmoinen asia, mikä sortaa naisia, mä sanon, että okei, tämä rakenne sortaa naisia, mutta erityisesti vaikkapa niin kuin musliminaisia tämä käytäntö, niin silloin me puhutaan siitä, että me ollaan yhdistetty nämä. Ja se on sitten sitä intersektionaalista. Se on sitä intersektionaalista. Mm. Silloin kun sä tuot sen esille ja näytät sen ja toimit sen kautta. Joo. Haluaisitko Johanna vielä sanoa tästä jotain? No ei, hän viittasi tuohon toisen polven maahanmuuttajakäsitteeseen, että munkin mielestä se on kyllä sellainen käsite, joka joutuisi heittää romukoppaan, että jos ihminen on syntynyt tässä maassa, niin koko käsite toisen polven maahanmuuttaja on kyllä niin kuin oksymoroni musta, koska eihän ihminen ole muuttanut mihinkään. Kuinka monessa polvessa näitä erontekoja niin kuin täytyy tehdä ennen kuin me päästään niin kuin tämmöisestä kantasuomalainen ja toisen polven maahanmuuttaja käsitteestä eroon, että se on aika... Mä ymmärrän, että totta kai niin kuin arkikielessä usein ihmiset niin kuin ei mitenkään pahaa tahtojen tee näitä erontekoja, kun yrittää niin kuin puhua jostain ryhmistä, mutta että se on aika semmoinen slippery slope, kun alkaa tekemään erontekoja niin kuin ihmisten välillä, niin kuin, että mihin se eronteko sitten just lopulta sit perustuu siinä, niin ehkä sen voisin kommentoida. Niin varmaan tutkijat tarvitsevat tämmöisiä käsitteitä tutkimustyön avuksi, mutta tietysti samaan aikaan siinä voidaan luoda tällaisia hierarkioita ja ongelmallisiakin rakenteita siinä samalla. Joo, siis Suomessahan ei tilastoida etnisyyttä, joten jos sä tutkit jotain ilmiöitä, niin sä joudut niin kun katsomaan just näitä synnyinmaata, kieltä. Sekin on kaikki on semmoista oikeastaan myös se äidinkieli. Sä voit ilmoittaa sinne ihan mitä vaan sinne maistraattiin sun äidinkielestä, uskonnosta. Mutta jotkut tutkijat ajattelevat, että hei, olisi tosi kätevää, jos Suomessakin niin kun Englannissa niin kun, rekisteröidään etnisyyksiä. Mä en itse ihan usko siihen, koska niin kun on olemassa myös niin kun historiasta esimerkkejä siitä, miten sit kun sut on tilastoitu etnisyyden mukaan, niin mitä voi tapahtua. Mutta mä oon esimerkiksi ajatellut se kielen rekisteröiminen, että vaikka mä joudun selittämään joka paikassa, että hei, onko tämä suomi on mun äidinkieli, mutta mä laitoin tämän somalin tänne sen takia, että et virkakoneistossa nähdään, että hei, täällä on myös somalin kielen puhujia Suomessa, joten heille pitää myös tuottaa palveluja. Eli mulla on ollut tässä niin kuin poliittinen päämäärä, samalla tavalla kuin ruotsinkieliset, vaikka perhe pääasiassa puhuisikin suomen kielellä, niin on rekisteröinyt vaikka ruotsin äidinkieleksi, niin se on ollut yksi mun motiiveista. Mutta mä toivon, että se aiheuttaa syrjintää, mitä myös voi niin kuin tapahtua tässä tilanteessa. Eli tämä kielivalinta on tällaista poliittista toimintaa ja ehkä tämmöistä aktiivista kansalaisuutta tietyssä mielessä sitten, mitä ilmoittaa sinne rekisteriin. No, kysyisin Vesalta seuraavaksi. Tosiaan meillä on tässä vielä noin ehkä vartti 20 minuuttia ja sen jälkeen avataan sitten yleisökeskustelu.
kysyisin tässä seuraavaksi. Sä noisit ensinnäkin, jos haluat kertoa sitä väitöskirjastasi vielä jotain, niin voit kertoa. Varsinkin mua kiinnostaa, kun sä mulle sähköpostissa kirjoitit näin, että suomalaiset on nykyään kasvatettu hylkimään kaikenlaisia pysyviä positioita, ja näin poliittinen ruumis on menettänyt muotonsa ja muuttunut kasaksi. Mitä se mahdollisesti tarkoittaa tällä? Joo, me hypättiin nyt vähän erilaiseen aiheeseen. Mä oon varmaan ollut aika innostunut tuosta omasta väikkäristäni, kun mä oon kirjoittanut jotain tuommoista. Sitten pitää ehkä joskus myöhemmin aina palata näihin omiin teksteihin ja lähteä tulkitsemaan, että mitäköhän mä nyt oikeastaan tarkoitinkaan tuolla. No, ensinnäkin mä voidaan todeta, että mä käytin sanaa meikäläiset, enkä suomalaiset, ja tämä meikäläiset tässä nyt oli epämääräisesti laajempi käsite kuin suomalaiset. Okei, mä tulkitsin väärin suomalaiset. Itse asiassa se viittasi vähän niin kuin länsimaihin, Amerikka, Eurooppa ehkä yleensä, ja ehkä vielä niin kuin sanotaan nyt nuorempiin sukupolviin. Että hyvin, hyvin laajassa mielessä puhuin tästä ikään kuin poliittisesta kulttuurissa länsimaissa tällä hetkellä. Ja tämä, että on ikään kuin kasvattu hylkimään pysyviä positioita ja poliittinen ruumissa menettänyt muotonsa ja puuttunut kasaksi. No, tätä voitaisiin ehkä lähestyä nyt ikään kuin liberalismin kritiikin kautta tai sitten ehkä toisaalta massayhteiskunnan kritiikin kautta. Ja jos mä nyt yritän tämän liberalismin kritiikin nyt sitä kautta sitä selittää, niin siinä on kyse siitä, että ihminen, joka ikään kuin semmoinen argumentti, joka tietyllä liberalismin kriitikoilla on se, että täysliberalismi johtaa yhteiskunnan homogeenisuuteen, koska ihmiset ei enää omaksu mitään pysyviä rooleja. Ihmiset ei omaksu pysyviä rooleja, koska jos ne omaksuisi jonkun roolin vakaasti, olisivat jotain, he eivät voisi samanaikaisesti olla jotain muuta. Eli ikään kuin tälleen välttävät tämmöisiä esimerkiksi poliittisia vakaumuksia tai muita. Tämä mun mielestä on vähän meidän kulttuurissa meneillään se trendi, eli kannustetaan ihmisiä olemaan ikään kuin dynaamisia osaajia, jatkuvasti löytämään itsensä uudestaan, ei takerruta vanhoihin ammatteihin, ei poliittisiin näkemyksiin, vaan ikään kuin liikutaan tämmöisessä globaalissa verkostossa sujuvasti. Tämä johtaa vähän siihen, että kukaan ei oikeastaan ole mitään. Ja tämä, se ikään kuin näkökulmien moninaisuus, joka vakaassa yhteisössä koostuu siitä, että ihmiset ovat oikeasti erilaisia ja he omaksuvat erilaisia positioita, heillä on erilaisia vakaumuksia ja sitä kautta muodostavat ikään kuin tämmöisen, puhutaan poliittisesta ruumiista, tämä on tämmöinen korporatistinen, hyvin vanhanaikainen ajattelutapa, että ikään kuin ihmiset positiossa muodostavat sen yhteiskunnan reunat ja sitten kun katsovat sisäänpäin kohti yhteisön keskustaa, niin jokainen näkee sen hiukan eri näkökulmasta kuin vieressä oleva. Ja näin tulee aito pluraliteetti, jossa niin kuin ihmisyhteisön moninaisuus pääsee oikeasti kukoistamaan. Ja tämä, kun ihmiset ikään kuin jatkuvasti luopuvat näistä rooleistaan ja keksivät itseään uudestaan, niin päädytään tämmöiseen, missä tämä muoto menetetään ja tulee tämmöinen kasa. Näin voisi ehkä sanoa. Ja toinen, miten tätä nyt ehkä voisi selittää, niin on sitten tämä massayhteiskunnan kritiikki. Eli kun yksinkertaisesti ihmisten määrä on kasvanut niin paljon, ja pakkautuu kaupunkeihin, niin ihmisillä ei enää ole mahdollisuutta samalla tavalla olla rauhassa oma itsensä, vaan ihmiset on massayhteiskunnassa tämmöisen jatkuvan ärsykepommituksen alla ja sitten ikään kuin reagoivat tähän ja eivät enää niin kuin kykene olemaan rauhassa oma itsensä, josta sitten lähtisi tämmöinen esimerkiksi aito poliittinen itseymmärrys lähtisi liikkeelle. Eli tämä yksinkertaisesti tämä liikasosiaalisuus tai liikaverkottuminen, liika internetti, niin saa ihmiset hämilleen ja he eivät enää ikään kuin kultivoi sitä itseymmärrystä, mistä kansalaisuuskin lähtisi liikkeelle. Näin. Mutta tässä oli ehkä tosiaan kaksi eri näkökulmaa tähän, niin miettisin tätä kasateemaa vielä, että
onko se kasa niin kuin huono asia tässä? No se on huono asia siinä mielessä, toki voi sitä pitää hyvänäkin, mutta tavallaan kun aito näkökulmien moninaisuus katoaa, jos ikään kuin ihmiset eivät muodosta mitään selkeää muotoa, jossa jokaisen olisi tila nähdä ikään kuin asiat omalta kantiltaan. Tässä ehkä tähän liittyy myös tämmöinen vanha jaottelu kansanvallan ja kansalaisvallan välillä, jossa kansa on nimenomaan tämmöinen massa, ja jossa ikään kuin he edustavat vain omaa osaansa siitä massasta ja eivät niin kuin omaa mitään omaa näkökulmaansa asioihin. Ja sitten taas kansalaisvalta olisi ikään kuin tämä malli, jossa jokainen ymmärtää positionsa ja rakentaa itsestään instituution ja toimii ikään kuin sitä, miten instituutio toimii. Ja se on se mun mielestä, mikä tässä kansalaisuudessa on se, mikä mua kiinnostaa, on se, että mitä tarkoittaa olla oikeasti instituutio. Että mitä tarkoittaa, että ihminen toimii instituutiona. Mutta siihen nyt ainakin liittyy, jos Wikipediassa katsoo, mitä instituutiot on, niin semmoista asiat kuin, että vakaa, pysyvä, toimii oikeassa järjestyksessä. Ja mun mielestä se on se, mitä ihmisen tulisi kultivoida, kun hän kultivoi itseään kansalaisena. Nimenomaan se kyky olla reagoimatta, se on ehkä se suurin hyvä, jos mä nyt menen vielä vähän eteenpäin tähän, että mitä hyvään kansalaisuuteen nykyään mun mielestä kuuluu, niin mä sanoisin, että nykyään se tärkein hyvä, mikä ollaan menetetty, on kyky olla reagoimatta pötypuheeseen. Ja se kyky ikään kuin vaan hillitä itsensä, eikä lähteä suoltamaan sitä ensimmäistä kommenttia vaikkapa jonnekin nettiin. Ja koska ei sen takia, että se tyhmä kommentti sinänsä nyt siellä netin syövereissä kauheasti sitä yhteisöä haittaisi, vaan sen takia, että reagoimalla automaattisesti kaikkiin ihminen opettaa itseään pahoille tavoille. Tulee ikään kuin se, hänen habituksensa muuttuu semmoiksi, että hän niin kuin reagoi ärsykkeisiin tuosta vaan, eikä kykene ottamaan niitä sisäänsä ja hillitsemään itseään ja miettimään, että liittyyköhän tämä nyt minuun kansalaisena tai muuten vaan, ja mahdollisesti ikään kuin sulatella sitä rauhassa. Tämä oli tämmöinen loru. Tämä oli erittäin kiinnostava. Varmasti luulen, että sosiaalinen media on vaikuttanut tähän niin kuin sun näkemykseesi tästä. Joo, se mitä sosiaalinen media kansalaisuudelle tekee, niin on hyvin, hyvin mielenkiintoinen, ja koska me eletään keskellä tätä aika suurta muutosta, mitä tämä informaatioyhteiskunta on viime vuosina tuottanut, niin sitä voi olla vähän vaikea vielä edes nähdä, että miten se vaikuttaa meihin ihmisinä, miten se kasvattaa meitä ihmisinä. Millaisia ihmisiä tulee niistä, jotka on koko elämänsä kasvanut sosiaalisen median piirissä, ikään kuin reagoimassa niihin tuhansiin ärsykkeisiin, mitä siellä on tarjolla. Mites sitten, jos mä ajattelen, että se on... Meistä tulee sitten vaan jotain parempaa, kun me jokaisen pitää olla aktiivinen kansalainen. Mä luulen, että niin kuin jokaisella pitää olla blogi vähän niin kuin, tai Twitter-tili, ja vaikka sieltä tulisikin roskaa välillä, niin mä oon miettinyt, että okei, se mahdollistaa tosi paljon. Kansalaisaloite on olemassa, vaan tämän, niin kuin, se on tämän ansiosta, somen ansiosta olemassa ja pystyy toimimaan. Tuli semmoinen olo, että mulla on niinku helppoa aktivistina vaikuttaa, mutta tarkoittaako tämä samalla sitä, että kaikkien on helppo olla niinku vielä? No tavallaan jos miettii, jokaiselle maailman ihmiselle annetaan nyt ensinnäkin sananvapaus, mitä kuuluu liberaaliin kansalaisuuteen, sananvapaus, ja sitten käytännössä tilaisuus käyttää tätä sananvapauttaan vaikkapa tietoverkon kautta. Niin mikä muodostuu tärkeimmäksi asiaksi? Se on mun kysymys. Mun vastaus on siihen se kyky olla käyttämättä sitä sananvapautta, koska muuten me hukutaan semmoiseen kakofoniaan, jossa jokainen huutaa koko ajan. Tavallaan se, kun vaikka nykyään puhutaan, että pitäisi tämmöinen participation ja aktiivinen kansalaisuus, ja tietysti netti mahdollistaa tätä, ja se on ihan hieno asia, mutta mun oma henkilökohtainen näkemys on se, että
että se aktiivisuus ei välttämättä ole itsearvo, vaan se aktiivisuus tulisi lähteä siitä hiljaisesta itseymmärryksestä vastaan. Yeah. Eli että kaikkien ei pitäisi koko ajan pyrkiä olemaan aktiivisia, koska se nykyään johtaa mun mielestä, no, paitsi että se silloin ihminen itse ei kykene niin kuin oikeastaan tavallaan sulattelemaan näitä asioita, miettiä, mitä hän nyt oikeastaan ajattelee tästä, vaan hän lähinnä sitten sylkee näitä mielipiteitä ulospäin ja muuttuu tämmöisestä vähän niin kuin automaatioksi. Joo, no melkein me nähdään siis verkostoja ja yhteistyötä ja semmoista toisensa koulustamista ja just että niin kuin opettajanakin, niin kuin, että en mä halua kasvattaa mitään semmoisia koneiston osia, vaan niin kuin, semmoista, joka kyseenalaistaa ja vaikka ne olisikin eri mieltä mun kanssa tai menis hajottamaan paikat, niin se on niiden oikeus. Jaa, tässä oli kiinnostava erimielisyys, vaikka en mä tiedä kuinka erimielisiä te lopulta olette, mutta tuntuu, että tuossa oli vähän eri puolet tavallaan sosiaalisessa mediassa esille. Haluaisitko sä vielä sanoa? Tämä oli vaan tosi mielenkiintoinen kyllä. Jaa. Kysyisin vielä tämmöisen yhteiskysymyksen ennen kuin ehkä ruvetaan siirtymään yleisökeskustelun puoleen, että tässä nyt on tullut ainakin joitakin tämmöisiä käsityksiä siitä, että millainen on Suomen kansalainen tai kansalainen ylipäätänsä, ja siinä ehkä on tämmöisiä rajoja, että se sulkee pois joitakin ryhmiä esimerkiksi, tai se on kasa tai jotain muuta, niin miten me voitaisiin muuttaa näitä käsityksiä niin kuin parempaan suuntaan tai Suomen kansalaisuutta ylipäätänsä? Haluatko ehkä Orda aloittaa? Kysy uudestaan. Katoin mun kummitytärtä tuolla. Miten me voitaisiin muuttaa näitä käsityksiä Suomen kansalaisuudesta? Suomalaisuudessa musta se on tosi äärimmäistä, että yhdistyy kansalaisuus ja kansallisuus. Et heti mennään Ruotsiin, niin asiat on paljon niin kuin flexible ja on representaatio, totta kai. Se, että kuka pääsee puhumaan, ketkä on kansanedustajina, kuka puhuu niin kuin suomalaisuudesta, ketä tyyppejä haastatellaan niin kuin nyt, kun on nyt itsenäisyyspäivä tulossa, tai niin kuin ne vaikuttaa siihen, että miten se kansalaisuus, kansallisuus, koska Suomessa ne on niin kuin kulkee käsi kädessä. Se heikentää mun turvallisuuden tunnetta Suomessa just tämmöset, se niin kuin esimerkiksi tämä lakialoite, mitä hallitus puuhailee, koska se on potentiaalisesti olen kaksoiskansalainen, jos Somaliassa esimerkiksi tilanne rauhoittuu jotain, totta kai mä olisin hakemassa kaksoiskansalaisuutta helpottaakseni olemistani niin kuin toisessa kotimaassani. Moni muu asia, että onhan niitä rajoja olemassa. En voi esimerkiksi päästä presidentiksi, koska en ole syntynyt Suomessa. Meillä on olemassa niitä hierarkioita myös niin kuin järjestelmässä. Joo, haluatko kumpi jatkaa? Mäkin mietin representaatiota ja sitä, että niin kun, et ei olla vaan, jos on vaikka, nyt puhutaan vaikka median näkyvyydestä ja ketä haastatellaan, niin mitä Suomessa usein tapahtuu on se, että jos vaikka ajatellaan maahanmuuttajataustaisia henkilöitä, niin heitä usein haastatellaan maahanmuuttajiin liittyvistä kysymyksistä. Ja että tosiaan niin kun se representaatio voi olla minkä näköinen tahansa henkilö puhumassa siitä ylipäänsä suomalaista yhteiskuntaa koskevista asioista. Ja sitten tietenkin tulee mieleen niin kuin sekä institutionaalisella että arkipäivän taholla tapahtuva syrjintä ja rasismi. Että niin kuin
että myös niin kuin tutkijat on puhunut vaikka tämmöisestä mikroaggressiosta, jossa niin kuin joka päiväisessä elämässä niin kuin pienillä eleillä, jos ei nyt suoralla rasismilla, niin pienillä eleillä niin kuin suljetaan toisia pois. Eli vaikka ei katsota silmiin tai ei istu viereen bussissa tai tämmöisiä. Että niin kuin tietenkin tämmöisillä pienillä asioillakin on merkitystä siinä kuuluvuuden tunteen luomisessa, mutta sitten Suomessa on myös hyvin vähän tietämystä niin kuin institutionaalisesta, mistä Harrakin aikaisemmin puhui, että on niin kuin institutionaalisia rakenteita, jotka niin kuin mä kerran pirin erässä koulutustilaisuudessa esityksen institutionaalisesta rasismista, ja sitten me tehtiin semmoinen pieni kysely siinä osanottajien kesken, ja ihmiset jotenkin kokisivat, että he eivät ikinä ajatellakaan, että minkälaisia etuoikeuksia heillä on vain sen takia, kun heillä nyt sattuu olemaan niin kuin tietyn nainen nimi ja näyttää tietynlaiselta ja näin edespäin. Että on aika vähän tietämystä ylipäänsä siitä niin kuin rakenteellisista etuoikeuksista, mitä niin kuin monilla on. Eli tuommoista niin kuin asioiden esiin tuomista, niistä puhumista, tietoisuuden kasvattamista, niin ylipäänsä semmoista niin kuin sensitiivisyyttä ja sit sitä kautta laajentaa sitä suomalaisuuden piiriä, että kuka niin kuin voi tulla nähdyksi, kuulluksi suomalaisena. Että ei tarvitse tavallaan niin kuin niissä rakenteissa kohdata sitä ulossulkemista, mutta myös niissä niin kuin arkipäivän pienissä tilanteissa, missä niin kuin tulee esiin näitä ulossulkemisia. Joo, musta tuntuu nyt, niin kuin, että keskustelu kansalaisuuden rajat on myös jotenkin mun ajatuksia fokusoin, että suomalaisuus, Suomen passi, jotain tämmöistä, niin eihän siis, mullahan on hirveästi etuoikeuksia. Mulla on siis just passi ja niin kun stabiili niin kun elämäntilanne semmoinen, että kaikki niin kun toimeentulee, nämä on turvattu. Mutta niin kun se asia, mitä siis tapahtuu ennen esimerkiksi sitä on passia, niin nekin on tosi oleellisia just siitä kuuluvuudesta, että kuka haluaa jäädä tänne, kuka kärsii monta vuotta Suomessa, elää tosi välitilassa, oli turvapaikanhakija tai mikä muu tilanne, oli avioliiton kautta Suomeen niin mahdollisesti tullut ihminen, niin sehän jo antaa sulle sen, että hei, että mua on niin kuin syrjitty ja väheksytty ja suljettu ulos. Yleensä se on se 5 vuotta vähintään, että voi saada sen kansalaisuuden tason täällä. Jos se koko kokemusmaailma on niin kuin siltä edelliseltä ajalta niin kuin kamppailua, niin eihän sulle se passi enää merkitse mitään muuta kuin, että tämä vaan helpotti mun elämistä vähän, mutta edelleen tämä yhteiskunta ei ole ottanut mua vastaan. Eli se on se niin kuin tilanne, mikä monet kokee, ja silloin mä en voi niin kuin sanoa, että okei, autuus tulee, kun susta tulee suomalainen. Et en mä voi semmoista niin kuin valehdella tässä. Niin kuin, se on ikävä kuulla. Vesa saa viimeisen sanan ennen kuin avataan yleisökeskustelua. Joo, no mun pointti olisi varmaan se, että tätä kansalaisuutta pitäisi parantaa kyseenalaistamalla se, että kuinka hyviä kansalaisia nämä kantaväestön edustajat on. Tietysti se, että jos me pyritään saattamaan kaikki nyt tälle kantaväestön tasolle, eli saatetaan se todellinen tasa-arvo, mihin on tietysti syytä pyrkiä, mutta se ei välttämättä ratkaise näitä ikään kuin suurempia poliittisia tai demokraattisia ongelmia, jos kantaväestö on kelvotonta sakkia ja eivät osaa käyttää tätä kansalaisuuttaan ja ovat ehkä menettäneet sen arvostuksen, mitä demokraattiset instituutiot joskus aiemmin ehkä nauttivat. Ja mä nyt viittaan ehkä vähän Suomen ulkopuolelle taas niin kun, tuonne muualle maailmaan, missä tämmöinen autoritaarinen henki on kasvamassa. Ja tavallaan se, mitä mä kysyisin ihmisiltä ja kysyn itseltäni on se, että mikä on meidän valtion muoto, koska hyvä kansalaisuus riippuu siitä, mikä on meidän valtion muoto. Näin kertoi jo muuan Aristoteles. Niin
jos me mietitään, että meidän valtimuoto on demokratia tai tasavalta, niin meidän hyvä kansalainen on silloin demokraattinen, tasavaltainen kansalainen. Se, että mitä tämä valtiomuoto tarkoittaa, mitä nyt sitten on hyvä kansalaisuus demokratiassa, siihen mä en pysty vastaamaan, mutta se on mun mielestä se kysymys, jota meidän täytyy kysyä, koska muuten tilanne saattaa mennä meilläkin huonompaan suuntaan. Kiitos Vesa. Ja nyt mä tosiaan avaisin yleisökeskustelun, eli meillä on tällaisia mikrofoneja tuolla, joiden pyydän esittämään kysymyksenne, jotta se tulee meidän etäyhteyden päässä oleville myös. Oliko täällä kysymystä, jos sanon? No, siellä on ensimmäinen, ole hyvä. Niin, täällä on toinen Vesa. Nyt puhutaan paljon myöskin tästä kaksoiskansalaisuudesta, ja minua kiinnostaisi tietää teidän ajatuksia siitä, että mitä hyötyä tai mitä haittaa kaksoiskansalaisuudesta on noin yhteiskunnan näkökulmasta ja sitten yksilön näkökulmasta. Joo, kiitos kysymyksestä. Kuka haluaa aloittaa? Eli kaksoiskansalaisuudesta oli kyse. No, mulla ei sinänsä ole mitään ihan omaperäistä siitä sanottavaa. Tulee mieleen lähinnä tuossa keväällä mä osallistuin semmoiseen konferenssiin, missä mä pyörittelin kansalaisuutta vähän sen ja kysyin hieman kieliposkassa tämmöisen kysymyksen, että jos lähdetään taas Aristoteleesta, joka määritteli kansalaisen vähän niin kuin osana purjelaivan miehistöä. Purjelaivassa on miehistö, siellä on eri positiot kanssa niin kuin näillä miehistöjäsenillä. Yksi on täystäjä, yksi on perämies ja yksi soutaa tai mitä lienee. Heillä on erilaiset positiot, he tekevät eri asioita, mutta heillä on yhteinen päämäärä, eli turvallinen merimatka. Niin jos me nyt mietitään, otetaan tämä malli, tämä kuva kansalaisuudesta, niin mitä laivaa minä nyt sitten miehitän nykymaailmassa? Onko se tämmöinen yksittäisen dynaamisen osaajan soutuvene, jossa mä en ole osa mitään suurempaa kokonaisuutta, vaan katson lähinnä omaa etuani? Onko se kansallisvaltion vanha höyrylaiva, jota mä sitten osana muita Suomen kansalaisia miehitän? Vai onko se kenties jo tämmöinen suuri eurooppalainen valtameriristeilijä, jota minä sitten ikään kuin miehitän, mikä on se ensisijainen lojaalisuuden kohde, olenko se minä itse vai onko se kansallisvaltio vai onko se mahdollisesti tämmöinen koko Eurooppa jopa. Ja en osannut vastata siihen, mutta tavallaan kahta laivaa voi miehittää, mutta sitten kyllähän teoriassa niiden välillä voi olla sitten jonkinlainen intressiristiriitakin jossain vaiheessa. Näistä kai on perusteltu tässä, ei siitä ole montakaan päivää, kun Hesarissa oli uutinen tästä, miten kaksoiskansalaisten mahdollisuutta jossain, oliko se jossain puolustusvoimissa tai miten, niin jossain tehtävässä, niin rajoitettiin tämän mahdollisen intressiristiriidan tai mahdollisen vaaran kautta, mitä tämä saattaisi tuottaa. Että se voi olla perusteltua, en osaa sanoa varmasti. Joo, kiitos. Oliko teillä Johannalla tai Wordolla? Okei, no siis niin, mä oon nähnyt tämän kaksoiskansalaisuuden tai sen mahdollisuuden niin kuin kuulua eri maiden kansalaisuuden niin positiivisena ja potentiaalisena. Ja ehkä mä oon nähnyt tämän keskustelun siitä kaksoiskansalaisuudesta niin kuin oikeistolaisten tämmöstä, niin kuin masinoivana, että se protektionismi ja sen EU-idean niin kuin hajoamisen takia niin kuin yhtäkkiä ollaan niin kuin katsomassa. Ja mulla oli joku mielikuva, että niin kuin tämä ei ole nyt pätevä siis laillisesti rajoittaa kenenkään työpaikkaa sen kaksoiskansalaisuuden takia, että joku ehkä tietää, siis tosi tarkkaan, niin kun, mutta et se on yhdenvertaisuuskysymys. Ja
niin kuin se voi olla väylä siihen, ehkä siihen kumppanuuteen, siihen, että me nähdään muut kansat enemmänkin ystävinä kuin, ja jos meillä on esimerkiksi, koska tämä keskustelu nähtävästi liittyy Venäjään hirveän tiivisti, niin jos meillä on paljon kaksoiskansalaisuuksia, niin sehän aiheuttaa vaan, ehkä mulle enemmän niin kuin semmoista, että ihmiset ei halua sotia tai konfliktia, ne kansalaiset, siis ihmiset, niin kuin, vaikka hallitukset olisi jotain, siitä syystä, että heillä on ne tiiviit yhteydet rajan yli. Me ollaan tosiaan naapurissa, meidän on pakko ylläpitää musta sitä niin kuin, täällä niin kuin tällä tasolla, vaikka tuolla niin kuin hallitusten tasolla tapahtuisi jotain muuta, niin mä haluaisin ottaa semmoista viestiä. Kiitos. Oliko Johannalla vielä tähän? Joo, siis monet maat, kuten myös Suomi, niin otti tämän kaksoiskansalaisuuden käyttöön. Mä en muista nyt mitään vuosilukuja, mutta olisiko ollut Suomessa 2000-luvun. Se on aika tuore juttu kyllä Suomessa. Mitä? Se on kyllä tuore juttu Suomessa. Niin, suhteellisen tuore. Joo. Se on osa semmoista kansainvälistä trendiä, että on niin kuin yhä enemmän annettu siihen mahdollisuus. Ja totta kai se niin kuin ajattelee ihmisiä, jotka ovat muuttaneet maasta toiseen, niin useinhan kuitenkin tavallaan tämmöiset transnationaalit yhteydet voi olla hyvinkin merkityksellisiä, että siinä mielessähän se on totta kai hieno asia, jos voi pitää silleen ihan niin kuin muodollisestikin jalkaa molemmissa maissa niin sanotusti sitä identiteettiä, mutta muistan erään muuttoliiketutkijan kirjoittaneen siitä, että Suomessa se jotenkin ajateltiin silloin niin kuin nimenomaan sitä kautta, että ulkomaille muuttaneet suomalaiset niin kuin voivat pitää niin kuin Suomen kansalaisuuden, jos hankkii jonkun muun maan kansalaisuuden. Ja sitten tämmöisen, niin kuin, mitä nyt nämä viimeaikaiset keskustelut, niin siinä tulee sitten taas se puoli esiin, että sit kaksoiskansalaisiin voi myös sit toisaalta liittää niin kuin tämmöisiä lojaliteettiepäilyjä. Ja et ehkä se kertoo osaltaan niin kuin suomalaisuuden eksklusiivisesta tai semmoista niin kuin ulkoon sulkevista piirteistä, että se nousee probleemaksi silloin, kun niin kuin enemmän määrin Suomessa otetaan Suomen kansalaisuutta, Suomen muuttaneet. Että tavallaan halutaan antaa suomalaisille ulkomailla se mahdollisuus, mutta sitten kun niin kuin on kyseessä niin kuin kaksoiskansalaiset Suomessa, niin sitten voi herätä tämmöisiä niin kuin lojaliteettiepäilyjä, jota niin kuin jos suomalainen tekisi samaa ulkomailla, niin ei sitten nostettaisi. Pikemminkin oletetaan, että se suomalainen on niin kuin säilyttää sitä suomalaisuuttaan siellä ulkomailla tavalla tai toisella. Aivan, joo, kiitos. Onko muita kysymyksiä yleisössä? No, ole hyvä. Sieltä tulee mikki. Hei, Teera Plosila Helsingistä. Tämä on ehkä implisiittisesti ollut vähän tässä keskustelussa esillä, niin onko kansalaisuus jotain sellaista, joka pitää ansaita? Pitääkö kansalaisuus ansaita? Olisiko Vesala tästä ensimmäinen näkemys? Jos joku muu haluaa aloittaa, niin... No, jos joku muu haluaa vastata. Ei, koska se on yhdenvertaisuuskysymys. Eli jos... mä toivoisin, että ne kansalaisuuteen ja niin kun, liittyvät niin kun oikeudet tai velvollisuudet tai niin kun, myös niin kun ihan perus toimeentuloon liittyvät kysymykset olisi paljon laajemmalla tarjolla kuin pelkästään sen niin kun, kansalaisuuden piirissä, jos on niin kun, vaikka Suomen rajan sisällä. Eli en mä näe, että kun se sisältää niin paljon oikeuksia myös nyt velvolliseksi, niin se ei voi olla niin kuin semmoinen, että ansaitset sen. Ja mä haluan toistaa vielä sen, että meillä on uusi opetussuunnitelma, missä oikeastaan on tosi paljon asioita niin kuin siitä, sisältöjä, mitkä liittyy demokratiakasvatus, mitkä liittyy siihen aktiiviseen kansalaisuuteen, mitä ei ollut kauheasti niissä vanhoissa opseissa, eli meidän potentiaalisesti meidän pitäisi kasvattaa niitä fiksuja tyyppejä niin kuin, näillä uusilla eväillä, niin en tiedä, niin kuin, miksi pitäisi mennä taaksepäin.
Niin se on vähän jotenkin, jos mietit, että jotakin täytyy ansaita, niin sitten täytyisi asettaa jotain, niin kuin, tavallaan jotain kriteereitä tai jotain. Että jos on Suomen kansalainen, niin en tiedä, mitä ne olisi, sit ne, kuka ne määrittelisi ja miten ne ansaittaisi. Et mä en oikein ihan silleen... Ei sitä liberaalista demokratiassa oikein voida asettaa mitään semmoisia edellytyksiä. Kyllä se on niin kuin annetaan... Tähän valtion muutoon kuuluu vähän niin kuin se, että sitä ei tarvitse ansaita. Mm-hmm. Mähän olen itse tuolla on yliopistolla oikeastaan sellainen tutkija kuin Juho Joensuu, joka on itse tutkinut antiikin Kreikkaa tästä näkökulmasta, ja voisin vaan mainita, että hän on kertonut mulle, että antiikin Kreikassa, kun tietysti kansalaisia oli aika pieni porukka näissä Ateenassa, näitä valkoisia miehiä, ja heillä oli jonkinnäköisesti se kansalais kokeita, että tavallaan, että sen pystyi menettämään sen kansalaisuuden milloin tahansa, mutta se ei välttämättä ollut kaikille uhka, koska kansalaisuuteen liittyy kaikkia ikäviä velvollisuuksia, että piti sitten osallistua demokratian toimintaan ja tällaisen, ilmeisesti jotkut nuoret miehet sitten mieluummin jättivät sen kansalaisuuden ja lähtivät reissaamaan ympäri rannikkoa. Mutta joo, oliko muita kysymyksiä? No, siellä olisi toinen, mutta tietysti jos joku muu, joka ei ole vielä kysynyt, mutta ei mitään, ole hyvä. Mä haluaisin vaan kommentoida lähinnä että tarviiko kansalaisuuden ansaita. Eihän se ihan, siis kyllähän sen tarvitsee, että jos sä olet ulkomaalainen ja aiot saada Suomen kansalaisuuden, niin sunhan täytyy täyttää ne tietyt kriteerit. Ja nythän paljon muun muassa keskustellaan siitä, että niitä vielä lisätään. On esimerkiksi kansalaistesteistä on puhuttu, kuinka hyvin tuntee suomalaista yhteiskuntaa. Kielitestihän meillä on ollut kaiken aikaa. Ja sitten se tietty aika, minkä pitää asua maassa nuhteettomasti. Että kyllähän siinä on montakin kriteeriä, jotta voi saada sen kansalaisuuden. Joo, niin varsinkin tämmöiseen kansalaistamiseen, niin sitten hakemukset saa kansalaisuuden. Niin. Kyllä, toki tietysti on nämä kriteerit, mitä sitten millä perusteella myönnetään. Se rupesi miettimään niin kuin syntyperäistä kansalaista, että pitäisikö hänen jotenkin ansaita se, mutta kyllä se on aika automaattista. Niin, varmaan mäkin ajattelin enemmän semmoista niin kuin aktiivista kansalaisuutta, että siinä vaiheessa, kun on jonkun maan kansalainen, toki ihan näin on, että täytyy tietyt kriteerit täyttää, että voi tulla maan kansalaiseksi. Ja sitten, on monia asioita, että Suomessahan niin kuin sitä äänioikeutta ei voi menettää, vaikka olisi tehnyt mitä, joissain maissa voi. Mm. Niin kuin, ne on kaikki sellaisia asioita, että mä en, niin kuin ne oikeuksien rajoitteet ja tämmöiset, niin mua alkaa aina niin kuin ahdistamaan, että siitä keskustellaan ja kuka on nuhteeton, kenen mielestä. Ja jos me rajoitetaan kaksoiskansalaisuutta, sitten oikeuksia, niin mitäs sitten seuraavaksi, ja onhan nytkin ei ole yhdenvertaisia niin kun, oikeusprosessit niin kun kaikille Suomessa oleville, niin se on niin kun, niin että tämmönen tällä hetkellä niin kun tämä kehitys on, että mitä haluaa niin kun jarruttaa tai mitä ääntää, että tekisin tähän semmoisen jatkokysymyksen, että liittyykö tähän sitten, että me edellytetään tavallaan, että jos joku haluaa muuten kuin syntyperän kautta saada kansalaisuuden, niin silloin me tavallaan ehkä vaaditaan heiltä enemmän kuin syntyperäisiltä kansalaisilta. Että onko tämä jollain tavalla myöskin tämmöistä syrjivää tai poissulkevaa? Se on syrjivää ja poissulkevaa se. joo. Ja siis toinhan on ihan, siis se on, niin kuin näkyy jo nytkin, että se on rodullistaminen. Mitä tapahtuu? Se tarkoittaa sitä, että ulkomaan perusteella susta päätellään, ootko sä kansalainen vai et. Eli poliisi tekee etnistä profilointia, rajalla tapahtuu eri asioita. Tämä on niin hauska, siis me ollaan menty kerran Viroon ja matkakumppani ei ollut mukana siis passia, ja siellä sanottiin, että meillä on tämmöinen maahanmuutto-ongelma, seksi tarkistamme juuri teidän näköisiltä ihmisiltä, niin kuin, että passin. Ja sitten siinä on, hänellä on siis kuitenkin ajokortti, suomalainen ajokortti, joka on myönnetty jotain 95, niin eikö siitä voisi ehkä päätellä jotain?
niin kuin statuksesta en tiedä, tai niin kuin, että vaikka niin, vaikka olisi se kansalaisuus, jos sulla on joku tausta, olit romani tai muu, niin se ei siis poista niitä syrjiviä kohtaamisia tai kohtaloita, ja sen takia niin kun, no, pidän siitä ääntä, ja siitä pitäisi pitää muidenkin ääntä. Voisin tähän liittyen suositella kollegat tuolla Seedanilla yliopistolla, Helsingin yliopistolla, niin heillä on semmoinen sivusto kuin profiling.fi. Heillä on ollut tämmöinen pysäytetyt hanke, jossa on just tätä etnistä profilointia tutkittu, ja siellä on tosi kiinnostavaa multimediamateriaalia tästä etnisestä profiloinnista Suomessa. Se oli pysäytetyt. Pysäytetyt. Joo, okay. Se on ollut koneen säätiön hanke, joka jo nyt just päättyy tämän vuoden lopussa. Aivan. Haluaisiko Vesa jotain kommentoida? Eipä juuri nyt. Selvä. Oliko muita kysymyksiä yleisössä? Mieluummin mikkiin tosiaan. Joo, moi, kiitos. Moi. Mä kysyisin, että seuraako teidän mielestä kansalaisuudesta mitään hyvää? Paljon on ollut rajat ja syrjintä ja tämän tyyppiset asiat esillä, mutta vai onko niin, että siitä tulisi täysin esimerkiksi luopua ja miettiä joku toinen yhteisyyden muoto? Nyt päästiin asian ääreen. Pitäisikö kansalaisuudesta luopua? No, jos määritellään kansalaisuus siksi ihmisen rooliksi, joka hänellä on suhteessa yhteisöön, niin sitä tuskin voidaan luopua. Että kyllähän ihminen on aina yhteisöllinen eläin. Sillä on joku rooli, jossa se miettii omaa suhdettaan siihen yhteisöön. Jos kansalaisuus, niin kuin sanotaan tämmöisenä sosiaalisena tai poliittisena ilmiönä koostuu tästä, niin eihän siitä voida luopua, vaikka sitten se lainsäädännöllinen puoli muutettaisikin jotenkin, eikä sitä oikeussubjektin statusta enää liitettäisi siihen kansalaisuuteen. Mun mielestä, kun lähdetään siitä, että kansalaisuus on ihmisen suhde yhteisöön, niin siitä kyllä seuraa jotain hyvää, koska ihminen on sosiaalinen eläin. Ihminen ei voi olla kokonainen, jos ei se ole yhteydessä muihin ihmisiin, jos ei hän saa esimerkiksi tunnustusta siitä, mitä hän on itsessään niiltä muilta ihmisiltä. Siinä mielessä siis siinä määrin, kun ihminen on sosiaalinen ja poliittinen eläin, niin kansalaisuus on ihmisen keino tulla onnelliseksi. Ja siis meidän niin kuin yhteiskunta on tämän pitkän nationalismin projektin seurauksena niin että siis nationalismi ei tarkoita vain sitä, että olemme järjestäneet tämmöisiä kansakunniksi, joissa kansalaisuus ja passi on merkkinä, vaan tavallaan se, miten me hahmotamme maailmaa. Nationalismi on niin syvästi vaikuttanut siihen, miten me hahmotamme maailmaa ja omaa kuuluvuuttamme. Että totta kai se niin kuin parhaimmillaan se kansalaisuus voi merkitä myös semmoista kuuluvuutta johonkin tämmöiseen kuviteltuun yhteisöön, niin kuin tämä Benedict Anderson kuuluisasti sanoi muutama vuosikymmenen sitten, että totta kai vaikka siihen kansalaisuus on aina ulos sulkemista, se on myös sisään sulkemista, että se voi niin kuin myös tuoda juurtuneisuutta, identiteettiä, tämmöisiä positiivisia aspekteja. Mutta ehkä se ajatus se ei ole, että siitä pitäisi luopua, vaan se, että se tulisi jotenkin niin kuin avoimemmaksi, sisään ottavammaksi. Joo, mulla tuli mieleen heti tämä tämmöinen performanssi, mihin osallistuin pari viikkoa sitten, missä unelmoitiin tulevaisuuteen. Ja siellä mentiin aina vaan niin kuin enemmän ja enemmän tulevaisuuteen, että missä vaiheessa meillä on joku maailman kansalaisuus, missä vaiheessa me ollaan vain jotain olioita, jotka leijuu tilassa, niin se päästi siihen, että hei, että mitä tapahtuu, jos meillä ei ole niitä syrjiviä rakenteita, jos meillä ei ole patriarkaattia, jos meillä ei ole seksismiä, niin ollaanko me valmiimpia vaan hyppäämään, niin kuin poistamaan rajat, meidän yhteisöt on turva. Mä voin puhua yhteisöstä, mä voin puhua mun verkostoista ja ihmisiä, joihin tunnen niin kuin kuuluvuutta, mutta onko se niin kuin rajoista kiinni, onko tuolla toisella puolella ihmisiä, joihin haluan kuulua, joiden elämään haluan vaikuttaa, joita haluan auttaa. Ja
joskus myös uskoin siihen, että EU-kansalaisuus on vaikka semmoinen tie siihen. Nyt EU-rakenne ja toiminta niin kuin näinä tälleen aikuisena niin tuntuu, että se myös jatkaa sitä syrjintää ja rajojen asettamista, tappavien rajojen asettamista, niin kauan kuin me uskotaan siihen, että sulkemalla itsemme sisälle, niin kuin näiden rajojen sisälle se turvaa meidät, niin me ei päästä eroon siitä tuntuu jotenkin myös todella ansalta, että siksi se kansalaisuus ei ole ehkä se ongelma, vaan ne olemassa olevat niinku konkreettiset rajat, jotka erottaa ja sulkee ulos ihmisiä. Joo, kiitos. Tämä oli ajatuksia herättävä kysymys. Vielä on aikaa yhdelle tai kahdelle kysymykselle. En näe käsiä missään. Okei, no jos tälleen, ehkä mä kysyn vielä, tuli tuosta mieleen tämä tavallaan kysymys niin kuin kansalaisuudettomista tavallaan, että kun tuli puhe siitä, että kansalaisuutta esimerkiksi Vesan mielestä ei voi lakkauttaa, koska pitää olla jokin tämmöinen tapa kuulua yhteisöön, mutta kuitenkin vaikuttaa, että meillä on ihmisiä, jotka eivät ole minkään yhteisön jäseniä tässä mielessä. Niin miten te näet, eikö tämä aika problemaattinen ajatus sitten, tämä kansalaisuus tästä näkökulmasta? Mä voisin sen kommentoida, että tavallaan voisi nähdä, että semmoinenkin ihminen, joka asuu, vaikka sanotaan asuu Suomessa eikä ole Suomen kansalaisilla, ei ole tästä statusta, niin kyllähän hän silti on, hänellä on siinä mielessä kansalaisuus, että hän on fyysisesti läsnä siinä yhteisössä, hänellä on tietty positio, ehkä hänellä on intressi, hän on jotain suhteessa siihen yhteisöön. Eli hänellä voi ikään kuin rakentaa positio, ehkä nimenomaan se, että hänellä ei ole sitä kansalaisuuden statusta, tekee hänestä eräänlaisen kansalaisen. Siitä se on hänen niin kuin positionsa suhteessa siihen muuhun, ja se on tietysti tosi epäkiitollinen positio, mutta tavallaan voidaan miettiä, että niin kuin se kansalaisuudetonkin voi ainakin rakentaa ikään kuin identiteettiä siis suhteessa siihen yhteisöön, ja tässä mielessä niin kuin olla toimia kansalaisena ikään kuin. Ole hyvä, Varre. Johanna oli vai? Niin. Se on siis se, vaikka se onkin todella, en mä tiedä kuinka uusi tila se on se paperittomuus, kansalaisettomuus Suomessa, mutta se on, jos me, okei, meillä on lakeja, jotka nyt ajaa ihmisiä paperittomuuteen enemmissä määrin. Se tarkoittaa sitä, että täällä on ihmisiä, jotka on niin kuin voi päätyä helpommin hyväksikäytön uhriksi, jotka mahdollisesti työskentelee, elää täällä, kasvattaa perhettä, yrittää löytää niin kuin väyliä siihen statukseen, mutta jolle ei pääsy siihen. Mut tämähän on siis realiteettia suurimmassa osassa maailmaa, ja Suomessa se on niin kuin verrattain, niin kuin me nähdään se uutena ilmeenä, vaikka se tiettyyn vähemmistön kohdalla ei ole sitä ollut. Musta se on että me voidaan niin voidaanko me niinku vaan sanoa, että olette vähän kansalaisia, voitte kävellä siinä kadulla, mut ei ole sit oikeuksia eikä ole tätä turvaa, suojaa, niin sit se on semmoista vaan niinku puhetta meidän puolelta, että ehkä se vaatii sitä tekoja, että me sanotaan, että te olette nyt täällä. Te olette osa meitä. Me yritetään huolehtia ja myös, että te olette osa tätä yhteiskuntaa. Että yhteiskunta ei loi sitä niin kun, lisää niitä ihmisiä, jotka on sen piirin niin kun, reunoilla, vaan että pystyttäisiin niin pyörittää yhteiskuntaa niin, että kukaan ei olisi ulkopuolinen. Joo, kiitos. Haluatko Johanna vielä? Mäkin aloin lähinnä ajattelemaan just paperittomia Suomessa ja
ihmisiä, jotka on niinku joutuneet siihen tilanteeseen vaikka Suomen turvapaikkapolitiikan seurauksena, että et kuka on tavallaan sit vastuussa, miten sellaisten ihmisten perusoikeudet turvataan, että sallitaanko me, että tänne yhteiskuntaan muodostuu sellainen ihmisjoukko, joiden niinku edes perustarpeita ja ihmisoikeuksia ei pystytä turvaamaan. Et tota, se on varmastikin sellainen kysymys, mitä Suomessa täytyy tarkkaan miettiä tulevaisuudessa. Joo, kiitos. Niin varmaan ruvetaan pikkuhiljaa tässä lopettelemaan. Onko vielä jotain loppukaneetteja, joita haluatte sanoa liittyen kansalaisuuteen ja rajoihin ja kaikkeen? Haluatteko summata keskustelua jotenkin? Se on vaikea ja tärkeä ja monimutkainen käsite ja instituutio. Pitää yrittää ymmärtää. Ehkä mä voisin sanoa, että niin kuin kansainvälisessä kirjallisuudessa kansalaisuudesta on myös kirjoitettu niin kuin monikulttuurisen kansalaisuuden käsitteen kautta, että onko sellainen mahdollista. Ja Suomessa tämä monikulttuurisuus usein niin kuin, se on tavallaan niin kuin kiertoilmaus jonkinlaiselle etniselle poikkeudelle tai mikä tahansa, mille, tai tämän tyyppiselle, että se ei useinkaan ole niin kuin integroitu osaksi suomalaisuutta. Että jos puhutaan monikulttuurisuudesta, usein ne, sillä viitataan johonkin maahanmuuton seurannaisilmiöön, eikä oteta huomioon sitä, että Suomen oma historia on varsin monikulttuurinen. Niin ehkä semmoinen vaan ajatus ilmoille, että onko Suomessa tämmöinen monikulttuurinen kansalaisuus, joka ottaa sen historiallisen monimuotoisuuden ja niin kuin siihen monikulttuurisen kansalaisuuteen liittyvät oikeudet niin kuin huomioon, niin onko sellainen mahdollista? Niin, tässä on historioitsijat ja tutkijat kertonut että meille, että nämä kansallisuus ja kansalaisuus on, niin kuin, vaikka siis käsitteenä onkin pitkä kansalaisuus, niin tässä on tosi lyhyt aika, että on ollut suomalaisia niin kuin, meidän niin kuin keskustelussa sitä on rakennettu tietoisesti. Jotain, siis ei meillä tässä stabiilisesti, tämä muuttuu. 10 vuoden päästä meillä voi olla joku toinen tila ja me voidaan niitä vaikuttaa siihen, että puhumalla, keskustelemalla ja tekemällä käytäntöjä, jotka avaa sitä suomalaisuutta laajemmaksi. Samalla, että sä voit olla mitä vaan ja sitä ja tätä, niin myös se ei tarkoita sitä, että niin kuin jos sä tulet suomalaiseksi, niin sä oot vaan sitä, niin sitten kun se avautuu, niin meillä vähenee niitä syrjinnän niin kuin välineitä. Ja sehän on siis sitä, että me voidaan tehdä sitä työtä niin kuin itsessään, eikä jättää sitä, niin kuin, että ehkä me emme tiedä, mitä tapahtuu. Joo, kiitos tosi paljon teille. Mainitsen nyt vielä tosiaan, että ensi viikolla on tämän syksyn viimeinen Collegium Talks, jonka teemana on kansalaisuus ja ilmastovaalit. Ja siellä on siis puhujina Leija Klemola ja Ville Lähde ja puhetta johtaa Jouni Tilli. Ja tosiaan kiitos paljon teille keskustelusta. Kiitos. Ja yleisölle siitä, että saavutte paikalle runsaslukuisina, vaikka lukumäärä onkin pienentynyt tässä pikkuhiljaa ja kysymyksistä. Kiitos. Okei, kiitos. Kiitos. Kiitos.